Tässä esityksessä käsittelemme taaperoiden varhaiskasvatushoitajien työvaatetusta. Keskitymme erityisesti takkiin ja siihen, miten se vaikuttaa arkeen. Nykyiset työvaatteet eivät aina vastaa työn vaatimuksia. Ne voivat olla epämukavia liikkeessä. Taskut eivät ole käytännöllisiä eikä materiaali kestä jatkuvaa käyttöä. Varhaiskasvatuksessa työ on hyvin fyysistä ja vaihtelevaa. Päivän aikana hoitajat nostavat lapsia, liikkuvat paljon ja toimivat erilaisissa tilanteissa, usein myös kiireessä. Tämän vuoksi lähdimme kehittämään työtakkia, joka tukee hoitajien arkea. Tavoitteena oli yhdistää mukavuus, käytännöllisyys ja kestävyys. Takin suunnittelussa kiinnittimme huomiota erityisesti toiminnallisuuteen. Taskut ovat helposti käytettävissä, materiaali joustaa liikkeessä ja se on helppo pitää puhtaana. Hyvin suunniteltu työvaate tekee työstä sujuvampaa. Kun vaate ei rajoita liikettä tai aiheuta haittaa, hoitaja voi keskittyä paremmin itse työhön. Työvaatteilla on yllättävän suuri vaikutus arkeen. Ne voivat helpottaa työskentelyä, vähentää kuormitusta ja parantaa turvallisuutta niin hoitajille kuin lapsille. Lopuksi voidaan todeta, että pienilläkin muutoksilla työvaatteissa voidaan saavuttaa merkittäviä parannuksia arjen sujuvuuteen.